taas Maunu perässä ja tästä se taas lähtee. Tää kisaaminen on nyt ollut vähän tauolla ja oli tuossa viime viikonloppuna Oulu Open, missä mä onneksi menin pellaa. Se mä sain niinku käännettyä oman ton mindsetin semmoiseksi, että pelaaminen tuntui rennolta ja oli koko ajan hyvä fiilis ja positiivinen olo, niin se sitten tuotti ihan hyvin tulostakin, että ei mitään täydellistä peliä, mutta ok pelillä kuitenkin, niin sijoituin sitten jaetulle 9. sijalle. Keskiarvoreitting oli joku 980-990, eli ihan ok. Pitkästä aikaa oli mukava pelata ja silleen mä aion nyt jatkossakin pelata samalla mindsetillä, niin mä uskon, että se tuottaa vähän parempia tuloksia ainakin kuin mitä aikaisemmin. Sellefteå ollaan menossa ja Sellefteåssa on tuo Eurotour. Sellefteå on Ruotsissa tuossa Torniosta alaspäin joku 250 kilometriä. Toivottavasti siinä kisakeskuksen lähellä on joku paikka, mihin voi vaunun laittaa. Jos ei muuta paikkaa ole, niin on sillä tietenkin noita leirintäalueita, mutta mieluummin sitä olisi kuitenkin tuossa niin ihan lähellä sitä rataa, ja koska siinä se on se vähän se ideakin. Mut joo, lähdetäänpä jatkamaan matkaa. Yhtäkkiä Sellefteås. En käy tuossa heittää yhden tutustumiskierroksenkin. Ehkä yksi vaikeimmista radoista, missä olen ikinä pelannut, ellei jopa vaikein. Tästä semmonen parisataa metriä, niin siellä on ykösväylä ja klubitalo. Nyt iltapalalle ja nukkumaan sitten. Nukkuminen on paras tapa palautua. Tultiin uimarannalle. Tuolla pitäisi olla jossakin uimaranta 100 metriä tästä tuohon suuntaan. Siellä oli kuin olikin ranta. Tämä on kyllä niin kylmää vettä, että terve. Ei se ollutkaan niin kylmää, miltä se näytti. Tämä on tämmönen ASMR-video. Yhtäkkiä. Tultiin Max Burgeriin, kun ei oikein mikään muu enää ollut auki. Ollaan kerta Ruotsissa, niin pitää se käydä tuolla kerran ainakin. Maksi on kyllä ihan ok. Piti vaunun paikkaakin muuttaa, kun ei saanut tonne vasemmalla puolella tietä, ei saanut kulma pysäköjä, niin jätettiin sitten nyt tälle niin kuin oikealle puolelle. Se on sitten siinä. Kävin tuossa pikkusen reenailemassa, puttailemassa ja pikkuheittoja heittelemässä. Niin nyt on jo yö. Kello on 12 ja just lopettelin tossa, niin huomenna alkaa sitten joskus 2:50 mulla lähtee. Ja tänään ja eilen niin on ollut tosi tuhnuja heittoja, kun jalat vähän jumissa tiistaa salireenin jälkeen, mutta kyllä se nyt alkaa jo helpottaa ja toivottavasti huomenna on fresh, koska tää rata oikeesti on todella vaikea ja pitkiä väyliä, niin joo, katsellaanpa huomenna taas. Loppukaasu.
ei oo mitään adapteria tuohon, niin Ruotsissa ei välttämättä oikein oo täyttä paikkoja tälle Suomi-venttiilille. Miksi se pitää olla Suomessa erilainen kuin muualla? Näin. Lähdetään tästä. Tässä on semmonen tunti aikaa käy vähän etsiä ja täyttää tuo pullo. Ja näin, monien vaiheiden kautta. Uusi kaasu. Mä menin eka sinne yhdelle huoltoasemalle. Pystyin sieltä, niin sanoin, että, niin, että ei kyllä tiedä yhtään, missä on näitä pinska. Tai pinsflaska. Sitten se antoi osoitteen, että tuolla on tota... Niille tulee täältä ne kaasupullot, se toimittaja osoitteen antoi. Sitten mä menin sinne. Menin sinne ja kysyin joltakin, se sanoi, että siellä pitäisi olla pari pulloa näitä. Millä varastossa oli sitten, niin se maksoi sitten sen verran, mitä maksoi vaan niin kuin norminkin pullon vaihto. Mikä tuuri. Jep. Semmonen kaasupullo hakureissu tähän aamuun. Lauantai-aamu ja eilen oli eka kierros ja se meni kyllä itseltä tosi hyvin. Huikea keli kyllä. Vähän tuulee ehkä enemmän kuin eilen, mutta tässä on 135 metrinen par 3. Tömpyrän päällä on kori ja tuulta heitetään. Okay, first up in the 230 group from Finland, sponsored by Friva Store, Pekka Hyvönen! Up next from Finland, sponsored by Discmania, Kasperi Pakkarinen! Up next, from Finland, Anton Kumpula! Up next, from Finland, sponsored by Pro Discus, Juho Pylkkinen! +7. Joo, alku lähti kyllä tosi hyvin liikkeelle. Eti ekalle väylle paari. Sitten pörö.
sitten tulikin bogi ja heti perään toinen bogi. Mulla oli plus 1 neljän väylän jälkeen, viiden väylän jälkeen. Putti oli taas tosi hyvää. Ykösringin putti oli 100 pinnaa ja kakosringistä pistin yhden putin sisään. Muutama huono avaus ja muutama huono lähäri, mutta muuten ihan ok. Et neljä väylää koitui tänään kohtalokseni. Huomenna uutta matoa koukkuun. Nyt on taas vaunu pakattu. Lähdetään ajelemaan tuonne Tornion päin. Siellä on vielä pari väylää pelaamatta noilla viimeisillä lähtiöillä, eli kärkipruutilla. Tämän kauden ehdottomasti niin kaksi siistintä kisaa on ollut Viro ja eli tämä Estonia Open ja sitten Sellefteå Open. Näihin kyllä pitää ensi vuonna kans päästä. Viikonloppu meni kaikkinensa hyvin. Vaunu oli siinä ja aamulla aamupalat, pikku alkulämmittelyt ja sitten alkoikin kierros. Ja sitten illalla käytiin pesulla syömässä tai sitten tehtiin ruokaa. Oli kyllä kivaa. Keli tuli hyvää, sääski oli tosi paljon. Joka kierros oli tosi hyvää. Plus 1, sillä oli 21. ja toinen. Kuitenkin tosi hyvä kierros ja kaksi kierroksesi. Ja toinen kierros oli sitten vähän huonompi. Ja sitten kolmas oli vielä sitä huonompi. Et siinä tuli vähän isompaa lukemaa sitten osalla väylillä. Niin lopullinen sijoitus oli joku 60. jotakin. Tässä ollaan nyt matkalla tuonne Tornioon ja aika vasta lähdettiin ajelemaan. Niin käydään tuossa, missä me pysähdyttiin? Jossakin Luulajan lähellä kuitenkin. Rooneossa, niin pysähdytään siinä Saaran tädin. Oliko se täti? Tädin luona käydään siinä nopeasti kylässä ja sitten jatketaan matkaa taas. Tämmönen viikko tällä kertaa. Ja sitten seuraavat kisat on viimeistään Lahdessa heinäkuun lopussa. Siellä on Lahti Open ja se on samalla niin kuin siellä on SM-kisoihin jaossa 5 paikkaa. Niin sinne olisi tarkoitus mennä, mutta en tiedä, onko tässä välissä johtuu, kun kisat vielä pelaamassa. Mut joo, tämmöistä. Oliko saarella jotakin vielä siellä? Kiitos videon katsomisesta ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Jees, eipä siinä. Moikka!